Terve! Mun nimi on Ossi Mäntylahti. Tällä videolla me käydään lävitse sitä, että miten Odoo.sk:ssa pystytään hallitsemaan useita projekteja, joissa on useita eri kollaboraattoreita. Eli tämä homma lähtee liikkeelle siitä, että ensin pitää pääkäyttäjällä mennä sisään tai Odoo.sk:hon. Ja ennakkoedellytys on myös se, että kaikilla henkilöillä on GitHubissa tunnus, joka on aktivoitu käyttöön, jota voidaan oikeasti käyttää. Eli kun Odoo-repositori toimii sillä tavalla, että siellä on koko se oikeushallinta on GitHubissa. Eli tämän takia me tarvitaan jokaiselle käyttäjälle, joka tässä on, niin oma GitHub-tunnus. Nyt mulla on tässä esimerkissä niin kaksi kappaletta käyttäjätunnuksia. Mulla on tämä päätunnus Ossi Mäntylahti, ja sitten mulla on täällä tällainen tunnus kuin Ossi Mäntylahti ops.fi. Yhteenkirjoitan, toivottavasti näkyy tämän kokoinen teksti. Ja nyt, miten me tehdään, niin tällä päätunnuksella annetaan tälle toiselle tunnukselle pääsy tähän repositoriin. Ja tässä tapauksessa tässä on kaksi asiaa, mitkä täytyy antaa. Yksi on se, että niin kun repositori-aksessia, jos me halutaan esimerkiksi, että toinen käyttäjä pääsee Odoo.sk:hon niin tekemään erilaisia staging branchsia, pudottamaan niitä ja näin, niin me pystytään tämä kytkemään päälle täältä staging branchista. Tehdäänpäs tässä nyt tällä päätunnuksella kopio tästä näin, ja nyt annetaan tälle nimi staging 5, ja antaa sen jauhaa sitä, siinä kestää hetken aikaa, että se pystyy sen luomaan. Sitten me voidaan itse asiassa mennä katsomaan oikeuksia. Eli täältä oikeudet niin tapahtuu sillä tavalla, että me tässä settingeissä kollaboraattorit niin annetaan tässä oikeudet. Ne voidaan poistaa painamalla punaista nappia ja ne tallentuu välittömästi. Annetaan tälle käyttäjälle nyt, tässä on kolme asiaa, mitkä pitää muistaa. Pitää antaa oikeudet tässä niin kuin Odoo.sk-plattassa, pitää antaa oikeudet tuolla GitHubissa, ja sitten pitää katsoa vielä tuon public accession päälle. Tehdään nämä kaikki kertaalleen. Eli annan Kiralle tuossa oikeudet, ja annan sille vielä admin-oikeudet tähän näin. Näin se on päällä. Sitten toinen asia, mitä kannattaa tässä saman tien tehdä, niin on se, että pitää täpätä tuo allow public access, koska muuten, jos sitä ei ole päällä, niin nämä testi-staging branchit, niin näihin ei pääse käsiksi. Ok, ja tässä nyt me nähdään, että me ollaan nimellä Ossi Mäntylahti sisällä. Selvä, nyt kun tämä on annettu, niin katsotaanpa se, että saiko Odoo.sk rakennettua meille tämä staging-ympäristön. Kyllä sai, ja tästä me päästään nyt tähän staging-ympäristöön sisälle ongelmitta, jolloin me päästään kokeilemaan eri asioita täällä. Okei, selvä. Sitten vaihdetaan nyt meidän tähän. Katsotaan nyt tämä toinen oikeusjuttu täältä, eli mennään katsomaan bildit, ja täältä bildeistä mennään tuossa kissankuvalla sisään tänne varsinaiseen repositoriin. Klikataan tätä repositorin nimeä, ja täältä settings, ja sitten manage accessista löytyy kollaboraattorit. Eli tästä nyt itse asiassa mun pitää sitten niin kuin pyytää vielä, että mä annan oikeudet tuolle, toi ensimmäinen oikeus antaa oikeuden vaan päästä näkemään ja pääsemään käsiksi tähän, niin kuin, tähän instanssiin tuolta Odoo.sk-tasolta, mutta se ei anna vielä oikeuksia siihen, että, niin kuin, että se käyttäjä pystyy kommitoimaan tavaraa tähän repositoriin. Eli jotta se saadaan oikeasti päälle, niin pistetään tästä invite a collaborator, ja sitten pistää kollaboraattorin nimi, Kiran Kanttisarja, ja sitten add Kiran Kanttisarja tutkis repositori. Noin. Eli nyt siinä on oikeudet. Ja nyt kuten tässä näette, niin tässä lukee tämä pending invite. Niin tämä pending invite tarkoittaa sitä, että tässä, tässä niin tulee tällainen sähköposti, joka näytetään tuolta. Tämän tyyppinen sähköposti tulee esille. Että tässä Ossi Mäntylahti on kutsunut sinut niin kuin kollaboroitumaan tämän repositorin kanssa. Ja
Tästä sitten niin kun tota, klikataan tota accept, niin sen jälkeen siihen pääsee tällä tulosekitumuksella kiinni. Eli nyt me voidaan testata tämä sillä tavalla, että me mennään tällä tota, mun kakkostunnuksella sisään tänne järjestelmään, ja täältä nähdään, taas päivitetään, löytääkö meitä staging branchin, staging vitonen löytyy, katsotaan, päästäänkö me tällä selaimella tänne sisälle, pitäisi päästä ilman mitään ongelmia. Ja hyvin päästiin, katsotaan päästäänkö me droppaamaan tämä kanssa. Eli klikataan tuosta delete ja täältä delete, niin tota, nyt se pitäisi pudota. Ja jos siitä tulee ilmoitus, että tämä, tota, tämä oikeudet, niin, tota, niin, niin tulee not foundia, niin se tarkoittaa just sitä, että tuolla GitHubisesta oikeutta ei ole vielä pistetty päälle, tai se käyttäjä ei ole hyväksynyt sitä, tota, sitä oikeutta sinne. Eli siinä täytyy tietää se käyttäjän sitten niin tämän GitHub-tilin tunnus. Ja jos sinne menee väärä tunnus, niin meillä voi olla sellainen tilanne, että meillä, tota, meillä annetaan ODOSH:n eri oikeudet kuin sitten tuohon niin kuin GitHubin repositorin kirjoitusoikeudet. Ja se on vähän tyhmä juttu, että sen takia pitää olla varma, että siinä niin kuin ne menee sitten oikeaan ja sitten, että siinä tämä ylläpitotunnus on antanut oikean tunnuksen. Okei. Nyt kun me ollaan, tota, tiedetään, miten me hallitaan näitä repositoria, niin tehdään tänne uudemman kerran nyt sitten staging-ympäristö. Ja nyt me seuraava business case meillä on tässä se, että me halutaan tähän repositoriin nyt kommitoida tavaraa, koska me halutaan tyypillisesti testata erilaisia add-oneita nimenomaan staging-ympäristössä ennen kuin me lähdetään viemään niitä tuotantoa. Odo on siitä inhottavaa, että tota, kun se on niin avoin systeemi, niin kaikki erilaiset, tota, erilaiset add-onit voivat muokata sitä niin kuin Odon korea, ja sitten niiden poistaminen voi olla vähän hankalaa, että jos se add-oni esimerkiksi vaikka lisää jonkun sellaisen moduli, mikä vaatii enterprise-lisenssiä, niin siitä tulee lisää hintaa, niin sitä ei saakaan kovin helposti sitä pois, kun se muuttaa sitten niin, kantaan tätä asiaa. Eli sen takia aina ensin kokeilkaa staging-ympäristössä, kokeilkaa asentaa, kokeilkaa, että funktionaalinen, kaikki funktiot toimii, ja sitten sen jälkeen poistakaa tämä tota, täältä ympäristöstä vielä, ja katsokaa, että meni kaikki kunnossa, kaikki kuntoon. Eli millä tavalla me nyt päästään niin kuin kloonaamaan tämä sitten? Eli meidän täytyy nyt mennä tänne, tota, tänne repositorin, mikä me just kloonattiin tänne näin, ja sitten otetaan tuosta clone, tuosta otetaan kopio tästä asiasta, käynnistetään GitHub-klientti, pistetään, ja mulla onkin tämä täällä jo, selvä. Okei, jos sitä ei ole, niin tästä näin add clone repository ja sitten urlista, tuohon se urli, ja näin se saa kloonattua itsellensä. Katsokaa vaan, että on tässäkin niin GitHubissa, GitHub-klientissa, niin se käyttäjätunnus sellainen, että sillä käyttäjätunnuksella on kirjoitusoikeudet tuohon repositoriin. Kloonataan tämä nyt, mitä täältä löytyy, ja seuraavaksi tehdään sitten semmoinen temppu, että avataan täältä tota, meidän branssi. Ja nyt meillä ei löydy tätä branchia, mistä tämä johtuu, ollaanko me oikeassa repositorissa. Test add on 2021, katsotaan sitten, onko tämä varmasti se, missä me oltiin. Ei olekaan. Meidän pitää kloonata, joo. Mä tein virheen, eli mulla ei ole kloonattuna tätä paikallisesti. Tai sitten se on eri nimellä. Katsotaan, jos se on test add, se on test two. Let's origin. Ja sitten pistetään, nyt löytyy station 6. Eli tästä avataan tämä näin. Ja nyt me voidaan tota, ottaa tästä esille showin explorer. Ja otetaan sitten meidän Bitbucket-repositorista niin yksi kappale addonita, joka me lähetetään nyt tänne tota, kokeiltavaksi. Eli täältä otetaan vaikka
Moikka, moikka, Odo Stockberg Warehouse. Tämä on yksi add-oni. Ja se me pastataan, missä se nyt onkaan tuolla. Add-ons test 2. Ja onko tämä nyt se oikea? Tarkistetaan vielä kerran, että onko oikea. Add-ons test 2, kyllä, add-ons test 2, yes, ja ollaan kirjoittamassa oikeaan paikkaan. Ja vielä ennen kuin kommentoidaan, katsotaan vielä kertaalleen, että meidän branssi on oikein. Selvä, kopioidaan hakemista tälle riville. Ja sitten voidaan mennä GitHubiin, ja täältä voidaan, no niin, GitHubin ohjelmaan siis, ja tästä pistetään, mikä se add-onin nimi nyt olikaan, Stockberg Warehouse Test. Kommentoidaan se, pushataan originiin. Hetken aikaa odotetaan. Jos me voidaan käydä katsomassa niin kuin täältä, mitä tapahtuu bildeistä, niin nyt tämä itse nähdään, että täältä lähtee tämä bildi käyntiin. Ja tässä on semmoinen juttu, että kannattaa katsoa, että kuinka pitkään siinä kestää tässä bildissä. Eli tämä duration, jos tämä sanoo, että duration on nolla, niin se todennäköisesti viittaa siihen, että siinä tuli joku käpytössä tässä durationissa, eli se pitää rebuilda tässä vaiheessa. Tuolla napilla. Ja tämän takia onkin tärkeää tämä, että tämä testataan täällä testiympäristössä ennen kuin tämä lähtee viemään tuotantoon. Siinä mä en muista, mikä versio mulla tässä on, onkohan mulla tässä eri versio, niin se ei välttämättä siinä käänny. Katsotaan, mitä tapahtuu. Nyt se näyttää menevän läpi. Yes, eli nyt mä nähdään, että duration on suurempi kuin nolla, niin se nyt se kääntyi kunnolla. Eli seuraavaksi sitten voidaan kokeilla tästä connectia. Tämä on tässä sama connecti kuin mikä täälläkin on. Katsotaan, että ollaan täällä stagingissä. Ja tästä lukee branch rebuild, jonka mä tein tuossa. Mennään katsomaan tänne. Settingit. Täältä developer mode päälle. Ja apps. Ja update apps list. Update. Ja sitten katsotaan, että löytyykö se meidän addoni täältä. Yleensä pitää siivota tämä filteri. Ja tästä löytyy nyt Stockberg Warehouse, eli meidän testi on onnistunut. Me saatiin asennettua tämä tähän. Poistaminen tapahtuu sitten samalla tavalla, että me mennään tänne repositoriin. Ja tästä sitten deletoidaan, kommentoidaan ja katsotaan, että mikä sinne tulee. Ja sitten semmoinen temppu, että jos haluaa manuaalisesti käynnistää tämän uudelleen buildin, niin se tapahtuu joko tuosta käyttöliittymästä tai sitten sillä tavalla, että jos me halutaan vaikka, me voidaan esimerkiksi vaikka editoida jotain tiedostoa täällä se voidaan tehdä näin, että editoida jotain tiedostoa täällä, tai sitten me voidaan tehdä se täällä GitHubin käyttöliittymässä. Eli näin toimii tämä deploymentti tänne Odoo SH:hon ja miksi ei näyttää ansimman pitää mennä stagein kutoseen. No niin, joo. Eli tästä niin päästiin näkemään nyt, tässä on pitää olla hirveän tarkkana, että voi tulla tehtyä virheitä tänään siinä kanssa. Mun näin tämä toimii ja jos tulee kysyttävää, niin pistä itse asiassa pingiä. Mä laitan sähköpostilla tulemaan enemmän tietoja sitten ihan mielellään. Kiitos kaikille katsomisesta. Tämä harjoitus päättyi tähän.